No eilen sato aika vahvasti siinä aamupäivän ja päivän. Ja sitten yksi laitteluveto eilen ja ei se ole aivan kymppi ollut, mutta ihan saatiin ainakin aika ja laitteluaika sille sitten aikaiseksi. No tänään sitten meni vähän paremmin, se ekaveto oli heti 6-7-8, vai mitä se oli, niin se taisi olla. Ja se oli hyvä veto ja siitä oli hyvä jatkaa sitten toisessa lähdössä. Sitten menikin vähän kaikki vähän tiellä. Purniksessa auto lähti vähän niin kuin driftaamaan ja sivuluisuus menti ja se meinasi sitten kipata kyljelleensä. Olisi pitänyt ennemmin painaa kytkin pohjaa, että kyllä se mun virhe oli. No sitten tähän viimeiseen vetoon taas sitten saatiin palikat kohdallensa ja vähän aika parani 6-7-6, mutta flinkihan sitten meni vähän sen ohitti. Että kakkosena ihan hyvä. Nehän toimii aina hyvin, ne on niinku käveleviä suorittajia, että ne tekee kaiken niin kuin pitääkin, että niihin voi aina luottaa. Ihan selvästi silloin kyky havaita ylimääräisiä ääniä ja luotan hänen arvionsa siihen, että kone sammutetaan, jos ääniä se kuuluu. Ja hyvä näin. Ja näin. Tällaiset ohjeet on Petterille annettukin, että jos kuulee tämmöistä, niin peli poikki. Ja on se just, että jos joku pytty on pimeänä, niin voi tulla paljon isompi vahinko, että parempi katsoa kuin katua. Kyllä mä luulen, että tämä 2015 vuosi oli semmoinen, mikä muistaa tiimi ja muistan minä ikuisesti. Odotuksia ei hirveästi ollut, koska lähdettiin vähän uutta tiimiä kasailemaan. Ja totta kai odotukset oli henkilökohtaisia, että saadaan vitonen taas tänä kautena. Ja sitten saataisiin loppari. Ennätys 405 kilometriä ja saataisiin sitä vielä tiukattua ja siinä oli oikeastaan odotukset. Parhaimpia hetkiä, niin ensimmäinen Tierpin teste. Ja sinne tuli uutena henkilönä Jari Hiatanen mukaan ja sitä lähdettiin sitten kokeilemaan, että onko tiimistä ja autosta mihinkään ja siellä meni todella hyvin. Eli Jari otti oman paikkansa tiimistä heti ja tuloksia rupesi syntymään. Ja sitten siitä tietysti eteenpäin Santapodi, kakkostila, aivan mahtava. Ja tätä hienouttahan tietysti oli niin kauan kuin oli, eli se Alastaron romutus, niin se oli vähän pahaa siihen, mutta se toinen kliimaksi ehkä siihen vielä sitten tuli, eli auto laitettiin hirveellä tsempillä kuntoon, niin se oli niin kuin ilo nähdä, että näinkin pieni tiimi ja sitten hyvä kaveriporukka siinä ympärillä, niin antoi mahdollisuuden jatkaa vielä. Ja siitä totta kai mentiin Saksaa. Saksassa oli kova juttu se, että saatiin kuski toimimaan ja niin kuin tiimin tsemppaus ja kavereiden tsemppaus siihen, että nyt puikkoihin ja ajamaan, niin se oli ihan mieletä. Että se jäi kyllä mieliin loppuelämäksi se juttu, vaikka siellä ei kovempaa tulosta tullutkaan, mutta se, että se suoritettiin se Saksa, niin se oli todella iso juttu minulle. Ja siitä totta kai Tierppi ja siellä Euroopan loppunopeusennätys ja vielä kun sai huomata, että se on jopa lujempaa kuin Amerikan lopparit, niin kyllähän ne on sellaisia ikimuistoisia hetkiä tälle kaudelle, että ei niitä pysty ikinä kukaan viemään pois. No kyllähän, niin kuin, ketkä nyt on seurannut tätä lajia ja muuten, niin kyllähän auto on tasainen. Eli jos tuollaisella modilla pystyt laskemaan 6-0 kautta vitosen puolelle ihan, tai 6-2, 6-1, niin kuin brakettiautolla, niin mistä sä löydät paremman auton? Eli kyllä mä, jos tuommoinen, nyt rupesin harrastamaan uudestaan Outlaavista tai SPS:stä tällaista, niin kyllä mä lähtisin harkitsemaan tuommoista autoa, millä on niin kuin tasaisia aikoja. Aika moni on kysellyt tätä, että
Facebookiin tuli automyynti, että mitä nyt, mennäänkö mies lopettaa, mutta mähän olen vähän sen verran kettu, että mä ihan kaikkea kerro teille vielä tässä kohtaa, mutta uusia kujeita kyllä. En vielä tiedä yhtään Track Racingin tiimiä, mikä olisi ostanut yhden auton ja ajanut 20 vuotta kilpaa ja olisi vieläkin nopea. Eli kyllähän vaan maailma menee eteenpäin ja sitä tässä yritetään. Tausta on moottoriurheilusta sen verran, että 14 vuotta Formula 1 ja nyt 4 DTM ja sitä ennenkin ollut jo moottoriurheilun parissa töissä vähän aikaa ja tietysti harrastanut pienestä pitäen kartingia noin poispäin ja ollut kartturina rallissa. Että kaikenlaista ollut mukana moottoriurheilun puolella. F1:ssähän mä olin tietysti esteeksi data-insinä, sitten testi-insinä, sen jälkeen kisa-insinä ja sitten vielä vetänyt testiryhmää Ferrarilla muun muassa. Ja sitten tietysti vielä ollut tuossa DTM:ssä teknisenä johtajana, että kaikenlaiset roolit on tullut tuolla insipuolella käytyä läpi sitten moottoriurheilun parissa. Tällä hetkellä mä oon Team Rosbergilla edelleenkin aktiivisena, eli DTM ollaan siellä töissä ja sitten tietysti vielä Tullesin lehden kanssa tehdään aika paljon juttuja autoista, autourheilusta ja noin poispäin, että kyllä tässä niinku autojen parissa tulee pyörittyä päivät pitkät. No Tullasissahan mun rooli on vastata siitä autotestaustoiminnasta, eli aika paljon ollaan tehty, tietysti tehdään normaalia autotestiä, ihan päivittäisiä autouutuuksia käydään läpi, mutta sitten tietysti Hirvosen Mikon kanssa tehty tällaisia fiiliskoeajoja ja kokeiltu kaikenlaisia erilaisia autoja ja sitten tietysti päästy koeajamaan tuossa kesällä myös tätä kaksipaikkaista Dragsteria, Eagle Racingin Dragsteria ja se oli aika hieno keikka, että Mikko oli ihan täpinöissään siitä ja saatiin hieno videokin siitä aikaiseksi ja se oli todella hauska reissu. Mikko, vieläkö tuo rallipiireissä on se käsitys voimissa, että tuo suoralla ajaminen on helppoa? Ainakin helpompaa, että suurille tarvitaan nopea auto ja sitten mutkissa nopea mies. No tänään me todistetaan toi väitös kyllä vääräksi. No Mikkohan kiinnostanut aina vanhat autot ja etenkin V8-moottoreilla toimivat autot. Sitten kun Eagle Racing tarjosi meille tällaista mahdollisuutta tulla sille, että päästään koeajamaan sitä niiden kaksipaikkaista Dragsteria, niin ei sitä Mikkoa hirveästi tarvinnut kysellä sille reissulle, että kyllä se oli kuin pikkupoikaisen autoratissa. Tervetuloa Antti Horto. Kiitos ja tervetuloa Alastarolle. Niin kuin Mikko sanoi itsekin, niin todella yllättynyt siitä suorituskyvystä ja todella yllättynyt kuitenkin sen homman vaativuudesta siinä mielessä, että vaikka oli se lyhyt suoritus, niin kuitenkin, että miten paljon siihen joutui tavallaan panostamaan, niin kyllä se Mikollekin silmiä avasi. No niin, sitten mennään. Lyhyt burnoutti tuohon ja sitten jo noin 50 metrin lähtö sen ajan aluksi. Musta tuntuu, että sille jäi vähän nälkä siihen touhuun, että en olisi yhtään ihmeessä, vaikka se olisi joskus toistakin tuolla radalla. Ei ainakaan sammunut, mutta vähän oli semmoinen fiilis, kun päästiin napista, että en tiedä yhtään mitä tapahtuu. Mutta siis aika uskomaton fiilis ja sit tuntuu, että en kuitenkaan uskaltanut paljon edes mennä kaasulle. Että voin vaan kuvitella, kun me lähtee kaasupohjissa, että mitä sitten tapahtuu. Kyllä, ja ulospäin ainakin näytti, että teit kaiken niin kuin käskettiinkin, niin se on aina positiivinen merkki näin aluksi. Eka askel siis ihan oikein. Kyllä. No sanotaan, että Mikko vähän jännitti se, että kun mennään siihen lähtöviivalle ja laittaa transbreakin nappipohjaa ja kaasupohjaa, eikä yhtään tiedä mitä sieltä tulee. Ja se auto lähtee kuitenkin paljon lujempaa kuin joku VRC-auto ja tietysti ei ole vielä tottunut siihen, mitä kaikkea se auto tekee tuossa matkan varrella ja miten se elää noin poispäin. Niin on se itse kullekin tietysti erilainen kokemus ja siihen pitää vaan oppia ja tavallaan niitä toistoja tarvii paljon ennen kuin siinä tuntee olonsa mukavaksi. Että kyllä hattu pois päästä niille kaikille, jotka esimerkiksi jollain fanikaarilla ajaa kilpaa, että kyllä se vaan niin raju laite on, että ei se ihan aloittelijalle sovi. Se olisi sitten steppi 3, eli vedetään 400 metriä ja sitä voi sanoa jo täys kisa lähtö. Okei, toivotaan, että kaikki menee nappiin. Tuo on ihan sairasta touhu. Oi läin. Ei kevät. Nyt tuntuu kerrankin, että on oikeasti moottori tuolla selän takana. Et kyllä niinku ihan huikea kokemus. Ei voi muuta sanoa. Mikä oli vaikein tässä? Oikeasti tuli niin paljon uusia asioita niin kuin lyhyessä ajassa, että
joka kerta kun oli tuolla lähtöviivalla kaasun pohjassa, piti nappia tuossa peukalla, oli tuli niinku semmoinen fiilis, että ei tiedä yhtään mitä tapahtuu, että mitä niinku pitää seuraavaksi tehdä. Et ehkä se niin erilaista kuitenkin ja niin käsittämätöntä, mihin tämä auto pystyy. Et kaikki oli tavallaan niinku vaikeeta, mutta ei oikein edes niinku sanoja, että mitä mä niinku sitä keksisin sanoa. Kyllä maailmalla oli paljon ihmisiä, jotka oli kiinnostunut siitä, kun me tehtiin englanninkielinen versio myös siitä videosta. Ja yllätti oikeastaan, kuinka paljon ihmiset oli kiinnostunut siitä. Ja sitten me tehtiin myös video Top Fuel-auton tekniikasta. Ja se oli ihan uskomaton, miten se levisi sosiaalisessa mediassa. Että ihmiset jakoi sitä ja tuntui olevan kiinnostunut siitä. Että kyllä mä uskon, että tällä lajilla on aika paljon kuitenkin kiinnostusta ja löytyy niitä seuraajia, kunhan sitä vaan tuodaan esille oikein ja kerrotaan ihmiselle niitä faktoja noin poispäin. Että kyllä se yllätti oikeastaan, kuinka paljon ihmisiä tämä laji kiinnostaa. Ensimmäisen kerran mä oon käynyt katsoa kiihdytyskisoja vuonna 1986 Räyskälässä, että silloin kävin ihmettelemässä niitä autoja ja tietysti heti tavallaan jäin kiinni siihen, että oli hienoa menoa, mutta mulla oli tietysti jonkin verran taukoa tuossa välissä, että mä asuin melkein 20 vuotta pois Suomesta, että silloin ei hirveän ahkerasti päässyt näitä Suomen kisoja kiertämään, mutta muutaman NHR-kisan kävin Jenkeissä ja kävin siellä ihmettelemässä sitä meininkiä. Ja nyt sitten tietysti kun muutettiin takaisin Suomeen, nyt on vähän enemmän aikaa pyöriä varikolla ja käydä ihmettelemässä taas tätä vanhaa rakkautta, niin kuin sanotaan. Että ihan ollut hauskaa ja mukava pyöriä siellä. Tosi hienoa porukkaa on päässyt tapaamaan, että Eagle Racing kanssa ja Antti Horto oli opastamassa mua ja kyydittämässä kaksipaikkaisella Dragsterilla. Pääsin heidän siihen auton kyytiin viime kesänä ja tänä kesänä pääsin sitä itsekin ajamaan, että oli tosi makeeta. Ja Eagle Racingin mukana päässyt katselemaan noita Top Fuel-touhuja. On se aika hullua, että kun sellaista Top Fuel-traktori-hommaa käy katsoa viikonloppuun, niin sen jälkeen toi TTM-hommatkin tuntuu taas ihan normaalilta. Että hullua, mutta hirveän kiehtovaa. Sitten tietysti mä pääsin Tierppiin mukaan, Pietilän Ari ja Woodstock Racingin mukaan. Et se oli hieno reissu kanssa. Et oli mukava muutama päivä siellä olla porukan mukana ja seurata sitä touhua. Ja se oli erittäin niin kuin lämminhenkinen porukka ja hyvä fiilis siinä. Et se oli hieno niin kuin reissu ja toivottavasti tulevaisuudessakin pääsee enemmän viettää aikaa tuolla varikolla, kun nämä muut kisahommat ei häiritsisi niin paljon. Kiihdytysautoilussa etenkin Suomessa on vielä se hyvä puoli, että raha ei ole tavallaan tätä pilannut. Tämä on vielä ihmisten harrastus, eli tässä ei ole sellaista älytöntä rahaa vielä mukana, joka toisi sellaisen kireän tunnelman sinne varikolle. Et kaikki on kuitenkin lepposia. Tietenkin silloin kun ajetaan, niin ollaan tosissaan, mutta sitten kun se ajaminen on ohi, niin sitten on taas aika olla vähän rennommin. Että ollaan sillä niin kuin tosissaan, mutta ei liian tosissaan. Ja se tekee mun mielestä sellaisen hyvän fiiliksen sinne varikolle. Tietysti se, että jos ollaan jossain DTM tai F1 mukana, niin kuin sanottua, niin siellä on se iso raha takana. Ja silloin tietysti suoritustaso ja vaativuustaso on ihan erilainen. Mutta mä pidän kiihdytysajosta siinä mielessä, että se on mukavaa ja se on lämmin henkistä se touhu siellä. Että kaikkea jää tosissaan, mutta ei liian tosissaan. Tältä kesältä tietysti Nitro-natikat oli hieno, että oli todella hieno keli siellä ja oli lämmintä ja oli kiva olla siellä mukana ja katsella sitä touhua. Ja tietysti se kohokohtana, kun pääsi itse vetää sen kaksipaikkaisella Dragsterilla, niin varttimaa oli johonkin vähän reilu 8 sekuntia. Kyllähän se oli jotain uskomatonta, että en mä ikinä päässyt ajaa tuollaisella autolla ja hyvin nöyränä lähden liikenteeseen siinä mielessä, että kyllä siinä on paljon opittavaa, jos haluaisi hyväksi tähän tässä lajissa tulla, että ei pidä yhtään aliarvoida kuitenkin, että hyvin haastava laji, vaikka suoritus on itsessään hirveän lyhyt, mutta haastava laji, tekninen laji, että siinä pitää olla niin kuin kaikki asiat kohdallaan, jos haluaa huippusuorituksen, että ei missään nimessä helppo laji, vaikka suoritus kestäisikin vaan sen 4 sekuntia, kun esimerkiksi niin kuin Top Fuel-autoilla, mutta tuossa vieressä katsoo, miten paljon tavallaan siihen menee aikaa, miten paljon siihen menee sitä säätöä, että saadaan se auto toimimaan joka kerran täydellisesti, niin kyllä se on hyvin haastavaa ja mulle se on mielenkiintoista tietysti tekninen puoli, mutta tietysti se ratatapahtumatkin nekin kiinnostaa. Sanotaan, että mitä nopeampi auto, niin sen vaikeampi tämä laji on. Jos ajatellaan jotain Top Fuel-autoa, niin sähän et pääse montaa lähtöä sillä ajamaan ja ennen kuin radat on siinä kunnossa, että sä pääset treenaamaankin kesällä, niin siihen menee oma aikansa ja sitten tuollaisella Top Fuel-autolla niin ei sulla varaa mennä treenaamaan vaan ja paukuttaa viikonloppuna 20 lähtöä, se ei ole vaan mahdollista. Eli se tarkoittaa sitä, että joka kerran kun sen auton kanssa tullaan siihen viivalle, niin sen tiimin pitää olla niin kuin kohdillaan siinä mielessä, että säädöt on kohdillaan, auto on kohdillaan, kaikki tekniikka pelaa, mutta myös kuljettajan pitää olla hereillä. Et kyllä se on vaativaa siinä mielessä. Et sen takia mun mielestä tuonne pohjallehan vaaditaan, niin kuin on useilla Top Fuel-kuskilla, on paljon kokemusta ja siitä lähdetään rakentamaan se niin kuin kokonaisuus. Se on vähän sama niin kuin formuloissakin, että pienempien luokkien kautta pitää edetä ja saada se rutiini ja sen jälkeen lähdetään menemään eteenpäin. Että se on ihan sama, kuka kokematon kaveri siihen laitettaisiin Top Fuel-auton ohjaamoon, niin ei sitten saa yksi mitään.
että ei sitä pidä aliarvioida, että kyllä se vaan vaatii sen tottumisen ja taidon. Meillä on, tässä nyt ruvetaan tekemään noita peltihommia, korihommia. Meillä on kaiken maailman takaspoilerisysteemejä, jarruvarjoille rakenteita. Etupäähän kaiken maailman keulapalat tehdään, rakennetaan siihen ja niitä systeemejä. Ja plus, että meillä on ihan tuolla pellityshommia, ihan takalokareita pitää pellittää. Ja tietysti tästä alustahan puuttuu kaikki sähköt ja näille tietokonehommille ja muille. Ja niiden, niin. Me yritetään kuitenkin tehdä siitä kerralla hyvä, ettei nyt tarvitse kaikkia tehdä asioita, vaikka varmasti joudutaan tekemään asioita uudestaan, kun nähdään se, miten se sitten näissä kisatilanteissa, tai sitten kun ajetaan nähdä, miten se toimii, niin varmasti aina joudutaan varmaan muuttamaan asioita, mutta me yritetään tehdä sitä mahdollisimman hyvä ja myös, niin kuin, että se olisi hyvin tehty, että se olisi siistin näköinen, että haluttaisiin siihen myös jonkinlainen taso siihen. Mäkisen Janne tosiaan on tosi taitava kaveri, on tässä ollut nyt tullut. Itse asiassa mulle vasta tuossa vuosi sitten tuli. Ollaan aina tiedetty toisemme, ollaan pyöritty tuolla 90-luvun loppupuolella ja tuolla Tikkurilla yössä harrasteautoilla sitä rallia, mitä siellä nyt pyöritään. Ja, sillä lailla ollaan varmasti ollaan tiedetty toisemme, mutta joku reipas vuosi sitten Amerikan Karsossa hän tuli siinä sitten juttelemaan ja muuta, ja siitä sitten lähti. Ja oli tarkoitus, että hän olisi tehnyt mennä tähän vanhaan autoon, mikä meni nyt romuksi, niin siihen oli turbopakosarjat ja muuta, mutta sitten tämä menikin, tämä lähti tämä homma vähän lapasesta tämän uuden auton kanssa. Nyt me ollaan tässä porukalla ja touhuttu tätä, ja Janne on ollut vähän tässä meille kuin tämmöinen ammattikouluopettaja. Välillä on tuntunut, että on saanut poikia opettaa tässä auton tekemisessä. Meitä on siinä opastettu ja läksytetty, miten nämä hommat pitäisi tehdä ja että saadaan jonkinlainen taso pidettyä. Ja yritetty ottaa neuvoista vaari, mutta välillä se tuntuu olevan vaikeaa oppia ekalla kerralla nämä asiat oikein, mutta Janne on kyllä osoittautunut todella taitavaksi kaveriksi. No joo, tosiaan se Tatekin moottoriohjaus, tiedonkeruusysteemit on tarkoitus tulla, tai tulee meille Mustangin kanssa, ja nyt kun tässä on ilolla katsonut, kun Kallen Suprassa on samat systeemit käytännössä, niin hyvin on menty ja näyttää, että toimii helvetin hyvin, ja Tatulla tuntuu olevan itse Mr. Tatekilla homma hallussa, että ihan ilolla odotellaan yhteistyötä ensi kesänä ja uskon, että kova ajetaan, että katsoo Kallen meininkiä, että jos päästään edes lähelle sitä, niin hyvä on. Nyt tultiin tänne täällä Maverickilla ajelemaan tuohon Real Streetiin vähän kisaa, tai mistä tätä nyt sanoo, kun on kumminkin periaatteessa yksi luokan hitaimmista autoista, niin ei siinä nyt oikein hirveästi kisaa ajeta, mutta omaks mieliksi siinä sitten käydään ja vähän pysyy tuo ajotuntuma yllä, kun ajellaan tässä, että ihan hauska pitoa oikeastaan enemmänkin, että ja nähdään näitä kavereita, miten nämä me tulevat, tai ketä vastaan nyt ollaan aikaisemmin ajettu ja tullaan tulevaisuudessa ajamaan, niin nähdään vähän, miten pojat on kehittynyt tässä kesän mittaan ja näyttäähän tää siltä, että kovaa menevät, että täytyy miettiä, mitä ruvetaan tekemään ennen kuin saadaan auto valmiiksi. Tehdäänkö jo auto uudestaan ennen kuin se on valmis? No, ihan mukavaahan toi on tuolla taas pitkästä aikaa olla ajamassa täällä ja hyvät puitteet, niin mikä siinä? Rata tuntuu olevan hyvässä kunnossa, porukkaa ja ennätyksiä ja muuta, niin tää kivaa. Ja kelikin on pääosin ollut hyvä, niin hyvä fiilis on jäänyt. Pitäisi olla vaan vähän lisää voimaa, niin olisi vähän vielä hauskempaa. Nyt tää on vähän tämmöstä kruisailua ja näin, mutta eiköhän se taas ensi vuonna palata siihen, että vedetään oikeasti kovaa. Että se Epi on vanha tuttu ollut kyllä meidän mukana edessä autossakin, niin tulee tosiaan näyttää tuon burnoutin meille kohtaan, että sillä on hyvä performanssi sitä varten harjoiteltu, että hyvät käsiliikkeet, että ei voi ainakaan kuski epäonnistua burnoutissa, kun se seuraa sitä, että voi olla vain, että pokka pettää, että, mutta katsotaan miten käy. No, odotukset ei ollut ihan hirveän korkealle asetettu. Et lähdettiin ajamaan, kun viime kausi meni aika hyvin loppu ja tuntui, että peli pysyi ehjänä ja sillä mielin, että jos päästäisiin ihan ehjänä ajan nyt koko kausi. Et tietysti ajetaan kaikki, jos kaikki menee hyvin. No, se on nyt mennyt kohtuu hyvin, että siis vaan on jatkettu. Tietysti ongelmia on ollut, että vaihelaatikkoremontti on tehty ja voittokin sitten tuli natikoissa, vaikka tehtiin remppaa todella kovin, mutta se palkitsi sitten kovan työn. Ei mitään isompia muutoksia jouduttu tekemään. Nyt on pikkusen pito-ongelmien kanssa
taisteltu Ruotsissa että täällä ja nyt sitten parhaillaan siellä linkkien kimpussa ukot on, että yritetään petraa, että jos pääsisit vielä kokeilemaan tänään kerran, meneekö oikeaan suuntaan. Että ainoa muutos, että uusi turbiini tuli talvella ja se oli piti olla pikkusen erilainen kuin entinen, mutta se oli hyvin samantapainen. Jotain ehkä on ollut sitten kuitenkin eroa. Vähän on sellainen fiilis, että nyt täytyisi pitää pikkusen paussia tässä ja vähän rakennella kotona ja keskittyä siihen puoleen, että pikkusen heivaa, että korkeintaan ajaa joku kisa. Että autokin nyt täytyisi päivittää sitten ja käydä kaikki läpi aika perusteellisesti. Se on tosi tiukka, että se on kyllä aika hauska ollut, että kaikki on vielä avoinna tässä kohtaa. Että oikeastaan no, kolmen kärki on tässä, että siihen ei välinenä pääse enää neljäs. Se on kyllä tosi hauska olla. Joo, laittelut on mennyt kyllä ihan hyvin, että kaussi nyt on aika ylivoimainen, mutta hyvänä kakkosena, niin kuin aina on ollut tapana. Elämäni kisa voisi sanoa. Paljon yleisöä ja taisin nöyryyttää ruotsalaisia. Oli aika hienoa. Omalla kotikentällä niille siis. Saatiin toi EDRS-pistetaulukko taas sen näköiseksi, kun se on pitänytkin olla. Että johtoasemassa ollaan. Aika hyvät mahdollisuudet on mestaruuteen. Lievästi ehkä on ollut tuossa kisastudio pystyssä, että on melkein meidän unohtua tää kilpailun ajaminen. Katsellaan vaan tietokoneelta, kuinka menee Ruotsissa. Ja jännitetään ja lasketaan pisteet. Mä en osallistu siihen. Muutenkin hermostuttaa. Henkilökunta hoitaa. No jos noi pojat on laskenut oikein, niin yksi pudotuslähtö, jos siitä selvitään, niin se on siinä. Taidenhaltijat meitä vastaan. Hyvät kilpailijat ja tiimin jäsenet, kisa on peruutettu tältä päivältä. Kisa on peruutettu. Kahdelle. Se tuli vihdoinkin. Tää on hyvä homma. Istuuko mä tähän? Istu siihen. Joo, voit vaikka istua. Pisin heitto voittaa. Kaikki muut on pelkkiä häviäjiä. On kaksi tyyliä, millä heitetään. On milspekki, eli normaali korkea polviasento, armeijasta tuttu. Ja sitten voi olla oman elämänsä Elvis ja heittää veivis istuvalta. Tämä on milspekki. Jee! Yeah. Kuolta pois. Säännössä oli, että oma veivi heti. Kokkonen, 27 metriä. Kaikki muut on häviäjiä. Onneksi muutama läppällä. Kiitos! Ensi vuonna jotain muuta. Voidaan uusi tääkin. Lasten sarjan voittaja Linkvist. Huomenna metrilaku saa tulla noutamaan.